Tässä, mutta sit vaan täytyy niinku jatkaa sinne kohti estettä. Nyt näette miten täytyy jatkaa kohti sitä estettä. Oliko päivää Missä se on se muna vai? Niin just. Ei koskaan voi tietää, koska se loppuu kesken sen. Noin. Sieltä vielä. Hyvä. Sitten hyvä tie sieltä. Vielä 2 kaudetta vähän paremmin saada laukka siellä vaatteessa kaneelle. Pääsee kääntyä. Kaikki voi katsoa esimerkkiä, kun joku saa domaa, niin